Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Mä jossa kauheasti pohdin, että minne mä lähtisin tänään, mutta nyt kun on siis toi ruska on alkanut, ei ole toki vielä parhaimmillaan, mutta mä ajattelin, että se on tuolla tunturissa parempaa kuin alhaalla, niin lähtisin tän semmosen niinku perinteisen Kukaksen kierroksen tekemään, että vähän kameran ulkoilutusta siellä Kukaksen päällä, ja jos tuutte tänne ruskaretkelle, niin tiedätte miltä siellä näyttää. Että mä en ole ihan varma, että onko mulla ruskapyöräilyä. Kyllä mulla varmaan ruskapyöräilykin on Kukaksen yli, mutta nyt tulee taas sellainen, sit jos ei sellaista ole vielä aikaisemmin videota tullut tehtyä. Että tervetuloa vaan taas uuden videon pariin. Mitäs kautta mä sinne Karilaan nyt menisin? Taidan ajella tästä pyörätietä tonne Seita-hotellille ja siitä sitten kääntyä sitten tuonne reiteille. Toinen vaihtoehtohan olisi mennä tuolta Äkäshotellin kautta. Kolmas vaihtoehto olisi ajaa sitten vielä pidemmälle pyörätietä ja sitten Karilaan tietä pitkin, mutta mieluummin mä ajan tuolla mettäreiteillä. Tai siis no, ei se nyt kauhean mettää oo, mutta reitillä kuitenkin. Teetähän muuten menee toi väistämissääntö, kun joku tulee pihasta pyörätielle. Mun mielestä siinä pitää silloin vielä niinku fillaria autonkin väistää. Jos sieltä olisi tullut tie, niin sitten mun olisi pitänyt väistää. Joo. Eli kuten näkyy, niin noi koivuthan ei ole kuin hääppösen näköisiä. On tippunut lehdet aika monesta jo nyt. 6. päivä syyskuuta menossa. Normaalisti ne on vasta tuossa parhaassa ruskassa tuossa 10-14 päivä paikkeilla. Mut nyt on ollut se, vaikka nyt on satanut pari viikkoa aika paljon, niin se ei ole enää muuttanut tilannetta. Noi ehti kuivamaan noi koivut ja imasemaan lehdet tyhjiksi. Eli ne varistaa ne nyt jo näin niin kuin pari viikkoa ja 3 viikkoa etukäteen noi lehdet pois. Että no, katsotaan mitä tuolla ylhäällä nyt on sitten, että jos siellä olisi parempi tilanne, saattaa se olla, että sielläkin on koivut surkeina, että taitaa käydä niin, että se on vähinnä maaruska, joka tulee, ja katsotaan nyt. Sittenhän näkee, mutta sen voi nyt kyllä suorilta sanoa, että kun katsoo totakin koivikkoa tossa, niin ei ole enää montaa lehteä jäljellä, ja vaikka vasta viikon päästä pitäisi alkaa niin kunnon ruska niissä olemaan. Koivuthan on kyllä tylsän näköisiä muutenkin, kun ne on vaan tämmöisiä keltaisia oransseja, tai hailakan oransseja, niin kuin ettei ne. Jaha, taas mennä ohi. Noin, tänne. Eli nythän tästä nyt jo niinku voi päätellä, että kun nyt tässä nyt jotakin pyöräily kautta kuvausreissuja nyt suunnittelee nyt ensi viikolle, niin melko turhaa on mennä semmoisiin paikkoihin, missä on niinku paljon koivikkoa. Ei ole enää niinku semmonen niinku kuvauskuntosta. On aika surkean näköistä. Jollakin tosi niinku kostealla paikalla sitten niinku noi jokivarret saattaa olla semmosia, missä sitten, tai purojen varsilla, niin missä on riittävästi vettä, mutta tänään nyt nähdään, miltä näyttää tuolla ylhäällä. Mä taidakin tehdä tämmösen vaihtoehtoisen reitin, eli mä menen täältä. Noin. Mut joo, täältä nyt sitten. Ei kun tuolta. Karilan navettakallia 1 kilometri luki siinä, ja mennään siis tänne metsäreitille. Noniin, täältä. Nyt on vaihtelua. Tätä jollakin videolla, talvivideolla ajoin toiseen suuntaan, mutta koskaan en ole millään videolla
Mun mielestä on tähän suuntaan, enkä varsinkaan kesällä. Nyt selkeästi huomaa, että ollaan niin kuin tultu tähän siihen aikaan vuodesta, että tulee näitä eläkeläisiä tänne, eli ruskaturisteja. Ruskaturisteista suurin osa on vanhuksia. Niin tää kellon soittaminen on melkein yhtä tyhjän kanssa, kun ne ei niinku huomaa kuvasta sitten tossa ihan just kohdalla. Sellainen niinku kesällä, kun oli kun kello on saanut soittaa monta kymmentä metriä aikaisemmin ja kaikki ehtii sille rauhassa siirtymään ja näin, niin sitä ei tapahdu nyt. Et tulee niinku aina yllärinä näille vanhuksille nää, kun se kuulo vaan ei ole mitään sellaista, mitä se on nuoremmilla. Sama ilmiö on kyllä talvella sitten, kun on noi pipot päässä, niin ainakaan osa ei tunnu kuulevan sitten niitten läpi mitään. Tää on kyllä jotenkin viihtyisää. Mä tykkään tämmöisestä maastosta, missä on niinku kuivaa kangasta ja vanhoja mäntyjä harvassa. Tää on kyllä sillain tosi viihtyisää. Yes. Eli tästä nyt jos vedetään suoraan, niin siellä on Karilan navettagalleria, mutta näin lyhyen lenkin jälkeen tai pätkän jälkeen ei kyllä vielä mennä mitään syömään. Eli täältä nyt tullaan nyt sitten pikkasen eri kulmasta tohon Karilan risteykseen kuin mistä on tullut yleensä noilla muilla videoilla. Tästä sitten lähdetään ylöspäin. Ja kun vertaa noihin aikaisempiin videoihin, niin tätä kävelijää on tällä niinku ihan hippasen niinku eri lailla kuin mitä on ollut niillä. Siinä on lähdetty, en tiedä minkälaiselle lenkille on menossa, mutta saattaa kestää pitkään, jos tommonen pikkunen tirppa. Täällä taitaa mennä aika pitkään kävellen. No, ei sitä tiedä. Voi olla hyvinkin sinnikäs. Mä tossa just huomasin tänään tossa lähtiessä, että meidän Lillan, siis newfoundlandilainen, niin Lillan ei tykkää pyöräilystä. Ihan surkea harrastus. Oli kyllä, kun näki, että mä otan pyöräilykypärän, niin kyllä niin tuli masentunut ilme taas. Että tässä joskus vähän kokeilla tommoista kapearenkaisempaa pyörää. Että tää niin kuin kesällä voisi olla kiva näitä maastoreittejä ajella sellaisella. Tää onhan mulla siis toi manuaali masina vanha kuin mikä sellainen, mutta ei ole nyt kuitenkaan sama kuin mä en näissä ylämäissä oikein manuaaliversiosta niin tykkää, että nää on kivampi vetää sähköisellä, niin saa pidettyä ton niinku vauhdin parempana ja sitten aika tasaisesti sitten käytettyä tota energiaa, että ei tule niin suuria ponnistuksia aina välillä. Ja nyt on kyllä niinku repussa niin paljon kampetta, että on aika painava. Olisi melkein niinku pohdin, että olisin lähtenyt Helkamalle ja laittanut pyörälaukkuihin, mutta en nyt sit kuitenkaan laittanut. Eli on kamerata vähän tuolla repussa mukana, jos sais vähän ruskakuvia otettua, mutta katsotaan nyt. Täällä ei vielä paljon maassakaan värit on muuttunut. Tässä tosin on enimmäkseen kanervaa, mutta kyllä toi mustikka sitten, niin se vetää ihan punaiseksi sitten, jos se niinku normityyliin menee. Mutta se on semmonen, että se täällä alempana niin tulee vähän viiveellä, että viikon tai 2 päästä niin on parhailla. Tästä nyt sitten
vasemmalle ylös tästä risteyksestä, niin saa mennä saa tän tylsemmän pätkän ajettua niinku ylämäkeen. Eli tämähän on aika suora, mikä täältä tulee, mutta kovin töyssynen, niin ei ole niin kiva ajaa alamäkeen tätä. Tuo toinen puoli on paljon mukavampi. Tää on sen verran paljon ajettu, että täällä on tämmönen niinku, tullut tämmöstä niinku pyöräuraa. Että nyt tullaan tänne minun mielestä Ylläksen kauneimpaan metsään, kun täällä on tätä paksua vanhaa mäntyä ja tälleen niinku harvakseltaan ja ei ole hakkuuhommia tehty, että ihan äsken. Eli kansallispuiston puolella ollaan. Jossakin näkee moottorisaajäljiä. Se on lähinnä semmonen, että on kaatunut polulle tuo puuni. Se on sitten katkaistu, ettei ole niin kuin esimerkiksi tässä näkyy. Niin ne on vaan jätetty nämä rungot sitten tänne metsään. Ei niitä kovin tiuhaan kaadu, mutta siinähän ne sitten niin kuin maatuvat ja lahoavat. Kun edelleen on kovin vihreä maa. Tosin kanervahan nyt ei samalla tavalla väriä vaihdakaan. Vähän ehkä alkaa punertaa sitten, mutta ne mustikat kyllä, mutta siinä tietysti saattaa olla, että kun on ollut kuivaa, niin noi lehdet sitten, ne voi käydä niinku koivuille, että tippuvat pois ennen aikojaan. Tässähän menee talvella niin hiihtolatu, eli pyöräreitti menee sitten tuolla mettässä tuolla vasemmalla jossain. Menee vähän eri kohdasta ja viime talvena sitä ei vedetty tonne päälle saakka, koska sen auki pitäminen on vähän haasteellista. Niin, se talvireitti, niin toissa talvena se vedettiin tuolta ihan päältä ja se oli ihan mahtava, mutta ongelmana siinä on se, että siellä tuiskuttaa niin paljon, että se on vaikea pitää auki. Mutta näkymät oli kyllä ihan toista luokkaa kuin sillä perinteisellä reitillä, missä viime vuonna oli vedetty, joka meni sitten tuolta Kukaksen takalaitaa pitkin Äkäslompolosta katsottuna. Kovin on kuivaneita koivut täälläkin, että ei tullut kunnon ruskaa nyt tänä vuonna. Nyt on kyllä selkeästi enempi kävelijää kuin pyöräilijää liikkeellä, että melkein niin kuin milloin tahansa muulloin niin menee toisinpäin, että pyöräilijöitä on enempi, mutta näin ruska-aikaa niin kävelijät on niin kuin enemmistö. Sinänsä se kun ne tulee vastaan, niin se ei ole minkään sortin ongelma. Ehdimme havaitsemaan toisemme, mutta sitten kun niitä menee samaan suuntaan ja heitä ei kuule, niin sitten on vähän haasteellista välillä. Kun sitten jos ne kuulee vasta kun on kohdalla niin sen kellon, niin saattavat hypätä mihin sattuu eteen. Ovat niin kovin näkäisen näköisiä, että kun heidät pelästytetään. Niin, nyt vähän jyrkempään pätkää. Tehtiin valmiiksi jo pientä vaihdetta, että menee ja kulkee. Saa nähdä, onko monesti täällä on syksyllä ollut poroja, mutta katsotaan onko nyt. Jos vaikka semmonen iso tokka kulkisi, niin sehän olisi kiva. Ne vaan täällä niinku tuossa ihan kylän pinnassa, niin nehän, mitkä siinä hengaa, niin ne on kauhean kesyjä, että niitä pääsee hyvin läheltäkin kuvaamaan. Mulla ei nyt ole mitään teleobjektiivia, ei ole matkassa, niin mutta että sais kaukaa hyvää kuvaa, mutta täällä ne on vähän semmosia, että vähän jännittävät vieraita, ei kaikkia ihmisiä. Vielä löytyy yksi pienempi vaihde, laitetaan semmonen. Noin. Ja nyt on tää kaikkein jyrkin pätkä. Tää on joskus manuaalifillarilla ajanut ja kyllä se on joka kerta aina muuttunut työntöhommiksi. Mutta tälleen sähköpyörällä niin tän kyllä tästä vielä ihan pääsee. Tietysti jos on semmonen
manuaalifillari, missä olisi riittävästi välityksiä, niin menisi se varmasti semmosella sekin, mutta mulla ei ole ollut kuin sinne toiseen suuntaan niitä välityksiä mun manuaalipyörissä. No ei ole paljon. Paikoin on täällä punerrusta maassa, mutta ei mitenkään voimakkaasti. Mutta katsotaan, jos löytyisi paikkoja, jos jotakin kuvaan tynkää vaikka sais. Mäntyjähän täällä on niinku suurin osa puista, että nyt on tuolla niinku toisella puolella tunturia, niin enempi sitten siellä on sitten useampia koivuja. Taas fillari tohon. Vaikka tolppaa vasten tohon, niin pysyisikö se siinä? Ehkä se pysyy. Täällähän nyt ei semmoista niinku varsinaista riskiä ole, että fillari pöllittäisi, niin se on niinku aika olematon, mutta otin nyt virrat kuitenkin pois ja siinä on toi moottorin lukitus, eli sehän ei moottori lähde käyntiin, ellei mun kännykkä tule siihen lähettyville, joten eiköhän se hillitse sen ainoan potentiaalisen pyörävarkaan tosta noin, että tokihan siitä alamäkeen pääsee, mutta ei se ole niin kivaa sitten ajella, kun tietää, että se ei se moottori pelaa. Mutta minäpä vähän pällistelen täällä maisemia. Tuo on joku poro tuolla kaukana, mutta ei kyllä saa kuvaa. Mulla oli ollut reppu auki. Mä ihmettelin, miksi tuntuu niin oudolta selässä, mutta onneksi ei sieltä nyt niin kuin mun laskujen mukaan mitään puutu. Olisi voinut vähän harmittaa, jos olisi, mutta tietysti tuommoisten isojen putoaminen sieltä pois, niin aika epätodennäköistähän se nyt on. Sitten oli niinku vinkkinä, että kannattaa muidenkin ostaa tommonen niinku kirkkaanvärinen reppu. Mulla on kaikki ollut tähän mennessä mustia ja semmoisen kun jättää tälleen niinku tunturissa johonkin, niin sitten on saanut välillä aika pitkää nettiä, että tämmönen näkyy aika kaukaa, että noin vink vink. Valitettavan kuivaa. Ei ole kosteita täälläkään. Tietysti on nyt ollut vähän niinku turha odottaa, että tunturin päällä olisi kosteita, jos alhaallakaan ei oo. Mut ei oikein niinku. Täällä on nämä kasvit, mitkä normaalisti on kirkkaan punaisia, niin nyt ne on lähinnä tämmöisiä kuivakoita. Onhan nämä tunturimaisemat nyt aina, mutta ei nämä nyt oikein silleen niin kesästä nyt eroo. Sitten välillä kun on semmoisia kovin kosteita syksyjä ja kovin kosteita ollut, niin sit sitä harmittaa, kun on niin harmaata ja pilvistä, mutta no, ei aina näin voi voittaa. Tämmöstä tää on, että on aika jäänyt pieneksi nuo mustikan lehdet ja on aika kuivaa. Et ei niistä oikein tule semmoista, niinku voisiko sanoa, että kuvauksellista. Mutta pyöräillähän täällä voi ja pyöräilyhän on ihan kivat maisemat, ei siinä mitään. Mutta mulla aina tälleen ruskalla iskee tämmönen niinku halu ottaa kuvia, kun tää on sitten tämmönen niinku erilaista, mutta tänä syksynä se ei oikein ole erilaista. Noin. Tuolla Pyhätunturilla, niin siellä näyttäisi niin kuin olisi tämmöistä punertavampaa toi maa kuin täällä. Ja sitten se näyttää vaan kauempaa, mutta kun vertaa tuohon Lainioon tuossa oikealla, niin se ei Lainio ole ollenkaan niin punainen kuin mitä on sitten toi Pyhätunturi tossa. No, käydään täällä päin vielä kattelemassa.
tonnehan ei mene tonne Pyhätunturille mitään varsinaista polkua, mutta siitähän pääsee siitä Kotamajan takaa nousemaan sitten tonne kyllä. Et se on niinku, jos niinku fillarilla lähtee, niin se on se helpoin jättää Kotamajalle fillariin ja siitä sitten jatkaa sitten sinne. Nyt ei ole kyllä porosia yhtään täällä, että monesti on osunut tälleen syksyllä kun ajanut, niin on ihan sellainen tokka täällä vaeltanut, mutta ne nyt ei sitten tänään ole. Täällä ne on tietysti vähän sellaiset, että eihän ne nyt samassa paikkaa ole kuin hetken aikaa. Ja hei, tuolla on yksi poro. Jotain kuin lähelle sitä päästään, että saako sitä kuvaa. Mun niin tekis mieli saada porokuva tänään. Vielä kauniis ja ruskassa oleva puu taakse, mutta sellaista puuta nyt ei. Nämä on kaikki tämmöisiä ruskeita. Nämä on normaalisti semmoisia kirkkaan keltaisia ruska-aikaan, niin nyt nämä on niinku kuivaneen ruskeita. Että eihän näistä niinku ole, ei näistä ole niinku mihinkään. Että voi. Se elämä on välillä. Joo, ton poron mä näin kauempaa. Tommonen, näkyykö se nyt tänne, kun se on nyt tuolla, se on tommonen valkoinen. Tai jättää fillarin johonkin parkkiin ja lähteä sitten sitä kohti rauhakseltaan talsimaan. Ja aina semmosia, että jos niitä menee suoraan kohti, niin ne tuppaa olemaan sitä mieltä, että ne ei tykkää siitä ja lähtevät karkuun. Tuohan alkaisi tuo valo paranemaan tässä näin iltaa kohden, mutta jotenkin on nyt niin kuiva tämä maisema, että se ei oikein nyt niinku, ei oikein loista. Pitäisi olla silleen, että jos on ensin vesisade, niin se olisi vähän tuonut. No nyt on jotenkin niin kuiva ja pölyinen, että ei siitä nyt vain irtoa niinku oikein kuvattavaa. Jaha, täältä on tullut porot tätä samaa polkua ylöspäin. On ollut. Tää on tosissaan kiva polku, mutta näin niinku ruska-aikaa, niin kannattaa aika rauhaksellaan mennä, koska täällä on tätä. No nyt tietenkään nyt tule kävelijää vastaan niinku malliksi, mutta tossa on niinku tänne tullessa tultiin niin paljon kävelijöitä, että mä luulen, että täällä niitä kyllä riski, että tulee vastaan, niin tässä lähipäivinä on aika suuri. Siinä oli kaunis lätäkkö. Pitäisiköhän käydä vielä katsastamassa, että saako siitä mitään kuvasta. Katsotaan. Noin, eli tuolla on tommonen lätäkkö, niin katsotaan, siinä on pikkasen väriä tullut tämän reunoille. Matka jatkuu. Nyt ei olekaan. Saa nähdä minkälainen video tulee, mutta nyt on ollut enempi kuvaus kuin pyöräilypainotteinen tää mun retkeni. Oi, tossa on taas kaunista. Oi, että ei tässä pääse pyörällä minnekään. Se on niinku heti koko aika taas aina. Kaunis. No, mitä lietee, kun kortetta siinä on. On joku tommonen suon lämpäre. Nyt pitää körötellä tälleen, kun on niin kaunis valo, niin körötellä hissukseen, että jos sattuu taas sitä huomaat, mutta alkaa olla kamerasta akku niin loppu, ettei sillä nyt ihan ihmeitä sillä ei nyt kyllä kuvata. Pitää kun kotiin pääsee, niin pitää ladata. Eipä tullut toista akkua mukaan. Se on niin riittosa ton FX30 akku, että kun mä sillä vaan semmosia pieniä pätkiä pääosiossa kuvailen, niin otan sitten
aika usein stillejä sillä, vaikka se mikä stillikamera olekaan, niin siitä sitten se akku riittää niinku todella pitkään. Mulla siihen 2 akkua on, mutta harvoin sitä toista on tarvinnut. Tää on muuten semmonen pätkä, kun tätä kävelee, niin tää tuntuu, että tää ei lopu niinku koskaan. Tää on aika saman tyylistä tosi pitkään ja aika vähän semmosia niinku maastokohtia, jotka niinku jäis silleen kunnolla mieleen. Niin sitten kun tätä menee kävellen, niin tuntuu, että tätä niinku riittää ja riittää. Mutta pyörällähän tää on ihan jees, kun ei tää nyt muutaman kilsan pätkä, niin ja ihan kivaa ajettava. Vähän tämmöstä pikkusen kivistä, mutta ei tää nyt ei pahaa ollenkaan. Tälleen jos sitä kuvaamista miettii, niin tällä pyörällä kun liikkuu, niin vähemmän ehtii huomaamaan. Kävellen ehtii huomaamaan enemmän, mutta sitten toisaalta taas niin pyörällä ehtii noi tylsimmät pätkät niin mennä nopeammin ohi. Et se on vähän niinku silleen niinku vähän, miten se nyt ottaa, että kävelle tietysti voi lähteä sitten tonne vähän niinku usein jos kävelle on, niin sitä lähtee sitten niinku talsimaan tonne polulta syrjään ja sieltä löytää sitten semmoista kuvattavaa, mitä tästä polulta ei näe, että ehkä se sillä lailla parempi se käveleminen, mutta en mä vaan jaksa, se on niin hidasta. Niin pitäis melkein tulla tänne ja laittaa pyörän ainakin parkkiin ja sitten jatkaa. Tänään olisi kyllä ollut kiva, jos se olisi niinku teletöttörö. Mulla tohon kameraan ei oo ja pitäis hommata. Mulla tossa sitten mulla on noita varsinaisia stillikameroita, niin niissä on, mutta kun ne on niin isoja, että niitä ei oikein niinku pyöräillessä ei ole kiva raahata mukana, että se jotenkin, kun se tuossa repussa on, niin kyllä ne sitten kun alkaa olla enempi kiloja, niin se alkaa tuntua ikävältä. Kyllä tää tämmönen syysillan, niin tää valo on kyllä niin kuin valtavan kaunis, että se on tätä vähän niin kuin aika pitkään on tälleen vaakatasossa toi aurinko tulee tuolta, tai ei nyt vaaka, mutta kaltevasti. Tietysti samahan se on kesällä yöllä, mutta se on vaan niin paljon myöhempää. Tää on tälleen nyt niinku ihmisten aikaan kaunis valo. Noin, nyt tuolta tultiin tuolta oikealta tullessa ja nyt lähdetään tänne vasemmalle, eli Äkäshotelli suuntaan. Tosta olisi lähtenyt ylös Tahkokuruun, sinne ei mennä nyt. Se kannattaa, jos sinne Tahkokuruun menee, niin kannattaa mennä tältä puolelta. Toi on taas niitä polkuja, jotka on niinku aika rynkytystä alaspäin tullessa. Ja sitten taas kun menee sieltä toiselta puolelta alas, niin siellähän on kauhean mukava se semmonen kiemurteleva soratie, että joo, no niin, ja tosta mä käännyn taas sitten pyörätielle, eli kiitoksia. Jaksoit katsoa tänne päin, niin tykätkää jos tykkäätte ja seurata saapii ja kommentointikin on mukavaa. Seuraavaan videoon se on taas varmaankin, tai ihan melkein voi sanoa varmasti pyöräilyä. Moro!